Tässä tulee toinen titraustehtävä tämmöisillä hapetus-pelkistystitrauksilla. Ja tässä on myös kaiken lisäksi tämmöinen reaktiosarja tehtävätyyppi. Eli tässä on kaksi reaktio. Eka tapahtuu tämä reaktio ja tämän yläreaktion tuotteita sitten titrataan tässä seuraavassa reaktiossa. Ja tosiaan hapetus-pelkistystitraus edelleen kysymyksessä. Ja täällä nyt täällä hapettimena on tämmöinen kuin dikromaatti-ioni. Eli tämä dikromaatti-ioni ja niin kuin edellisessä videossa se permanganaatti-ioni, niin nämä on hyvin yleisiä tämmöisiä hapettimia. Eli nämä pelkistyy. Tai tässä tapauksessa itse asiassa tämä kromi täällä pelkistyy, tämä kromin hapetusluku muuttuu. Mutta lähdetään ratkaisemaan tätä tehtävää, ja ensin luetaan tämä tehtävä anto. Eli meillä on tämmöinen kuin kaliumdikromaattiliuos, jota on 25 kuutiosenttimetriä. Ja se tehdään happamaksi ja lisätään siihen ylimäärin kaliumjodidia. Ja tässä on nyt tämä reaktio kuvattu. Eli tätä dikromaattia meillä on 25 kuutiosenttimetriä. Sitten me on tehty se happamaksi, jota kuvaa nämä 14 protonia täällä. Ja sitten tänne lisätään ylimäärin kaliumjodidia. Eli tämä jodi nyt tätä on ylimäärin ja tarkoittava sitä, että tätä jodia on tarpeeksi, että tämä kaikki dikromaatti täällä pystyy reagoimaan. Ja silloin kun se dikromaatti tosiaan reagoi, niin se muuttuu tälleen tämän reaktioyhtälön mukaisesti. Ja täällä muodostuu jodia. Ja jodin stoikiometrinen kerroin täällä on tuommoinen kuin 3. Ja nyt täällä muodostuva jodi reagoi täällä seuraavassa reaktiossa. Eli nyt vapautunut jodi titrattiin natriumtiosulfaatilla. Eli tässä tämä S2O32- on tämmöinen tiosulfaatti-ioni. Se natrium tässä on jätetty merkitsemättä. Ja tunnetaan tämän tiosulfaatin konsentraatio ja tunnetaan tämän tiosulfaatin tilavuus, jota siihen titraukseen kuluu, että kaikki jodi reagoi. Ja sitten tässä muodostuu tämmöistä kaksi yhdistettä. Ja sitten kysytään, että laske kaliumdikromaatin konsentraatio alkutilassa. Eli tällä näin, tämä näin on kysytty. Tämän konsentraatio on kysytty. Eli täältäkinhän me tiedetään jo aluksi tämä tilavuus. Tilavuus on siis tuo 25 kuutiosenttimetriä, mutta konsentraatio halutaan selvittää. Ja että me voidaan selvittää tämä kaliumdikromaatin konsentraatio, niin meidän pitää selvittää siis tämän kaliumdikromaatin ainemäärä. Eli kuinka monta moolia tätä alun perin oli. Eli nyt tämä pitää lähteä purkamaan täältä toisesta suunnasta. Onneksi tämä on jo tasapainotettu meille valmiiksi, niin säästytään siltä vaivalta. Mutta lähdetään nyt purkaa sitä täältä tosiaan lopusta. Ja täällä me tiedetään, että meillä tämän tiosulfaatin tilavuus on 25 kuutiosenttimetriä ja konsentraatio tuommoinen. Niin sitähän me voidaan ratkaista silloin, että kuinka suuri oli tuon tiosulfaatin ainemäärä, eli S2O32-ainemäärä on siis C kertaa V, ja sieltä saadaan sijoittamalla 25 kertaa 10 potenssi miinus 3 litraa, ja sitten sen konsentraatio oli 0,1 molia per litra. Ja saadaan vastaukseksi tämmöinen kuin 25 kertaa 10 potenssiin miinus 4 molia. Eli täällä näin reaktiossa tätä tiosulfaattia, täällä näin, on 25 kertaa 10 potenssiin miinus 4 molia. Ja siitähän me voidaan nyt sitten päätellä, kuinka paljon meillä sitä jodia tuossa ensimmäisessä reaktiossa muodostui. Eli nyt voidaan ratkaista tuon jodin ainemäärä. Ja jodin ainemäärä on siis tuon tiosulfaatin ainemäärä jaettuna 2. Eli lasketaan 25 kertaa 10 potenssiin miinus 4 moolia ja jaetaan se 2. Niin saadaan täältä tuon ensimmäisessä reaktiossa syntyvän jodin ainemäärä. Ja täältä saadaan tämmöinen kuin 12,5 kertaa 10 potenssiin miinus 4 moolia. Noin. Nyt me ollaan aika kaukana, me ollaan nyt tänne näin päästy. Eli täällä jodia on muodostunut
12,5 kertaa 10 potenssi miinus 4 moolia. Ja nyt halutaan selvittää, että mikä on tämän dikromaatin ainemäärä, eli kuinka monta moolia tätä dikromaattia on. Ja täältähän nyt huomataan, että tätä jodia on kolminkertainen määrä, tai tätä jodia muodostuu kolminkertainen määrä suhteessa, kuinka paljon sitä dikromaattia aluksi oli. Eli nyt kun lähdetään ratkaisemaan tuon dikromaatin ainemäärää, niin sehän saadaan, laitan tuonne vielä 2 miinus, niin se saadaan siis jakamalla tuo just laskettu jodin ainemäärä, eli 12,5 kertaa 10 potenssiin miinus 4 moolia, niin jakamalla tämä siis tuolla kolmella. Ja täältä saadaan 0,00042 suurin piirtein moolia. Ja nyt tosiaan täällä alkuperäistä tämän kaliumdikromaatin konsentraatiota kysytään, niin nythän meillä on kaikki tieto, että me voidaan laskea se konsentraatio. Eli laitetaan tuo 0,00042 moolia ja jaetaan se tuolla alkuperäisellä tilavuudella, joka on siis 25 kertaa 10 potenssiin miinus 3 litraa. Ja täältä saadaan vastaukseksi tämmöinen kuin 0,017 molaarista oli se kaliumdikromaatti liuos alun perin.